Moro taas ja nyt on tämmönen Exiden akku, tällainen ja autosta. Ja yritin katsoa noita nesteitä siitä ja vitun marjat, sieltä ei saa mitään irti tuolta. Niinku tavallaan tää kansi. Ekana mä ajattelin, että täällä teipin alla on jotain, mut paskan marjat, tää on ihan umpinainen. Ja yritin tämmöisellä taltalla avata täältä reunasta, mutta ei, jotkut akut nousee tää kansi siitä, kun sä otat sen auki, niin vitut, se ei lähtenyt mihinkään. En viittinyt murjoa rikkikäs sitä, ettei nyt tarvi akkukauppaan lähteä sen takia. Ja, no sen takia mä halusin noin esteet katsoa, kun noin akut on kerran päässyt tyhjäksi ja kyllä latasin ne heti, mutta se kiehuu sen este sieltä vittuun, kun niitä tarpeeksi latailet. Niin nyt mä näytän konstin sitten, millä saa laitettua näihin nestettä. Ja konsti on tämä. Siellä näkyy näissä akuissa, täällä missä on noin kennojen kohdat, niin siellä näkyy se keskipiste, kun peilaa sitä, niin näkee, niin mä teen tälleen vaan kylmätuulesti sitten. Poraa reijät niihin. Noi. Se menee ihan nätisti, kun ei liikaa painaa, ei liian pitkällä poralle, ettei se mene tonne. Ja terävä pitää olla se pora, että se menee läpi eikä työnnä tonne sisään sitä paskaa, vaan noin. Siellä on reijät nyt valmiina. Ja konsti, millä mä sen laitan, niin mä näytän kohtaa siitä. Jee, no niin. Akkuvettä. Sitten mulla on tämmönen vetopumppu, miksikä tätä sanotaan. On vähän teipattu ja muuta. Niin mä imasen tuolta säiliöstä tai tuolta pöntöstä vettä siihen ja sitä aletaan valuttaa. Tää menee just noista. Toi pora, millä mä porasin, niin oli 5,5 millinen popnitterä ja tää on, mä en tiedä muista, onko tää 5 millin putkea, paineilmaputkea tätä sinistä, niin tälleen mä saan sen. Mä työnnän tosta reiästä varovasti läpi ja ruuttaan sinne, ja vaikka se tulisi nyt ylitäyttöön, niin tonne tulee kiinni tänne se tavallaan toi letku, mikä menee pohjasta läpi, jos se henkäilee tai huokailee jotain, niin sillä saa ja tälleen vaan. Sitten ruutataan, voi olla, että menee liikaakin vettä, mutta silloin vitunkaan väliin. Nyt se valuu sieltä se vesi koko aika, niin kuin näette. Sinne vaan. Näillä saa. Ja sitten loppudilemma on semmonen, että kun mä saan nämä kaikki kennot täyteen, niin mä pistän siihen teipin päälle. Ja teippi on tämän näköistä. Se on tämmöistä paksua. Mä en tiedä, mitä teippiä tää oli, mutta tässä on liimapinta toiselle puolelle ja toisella on tämmöinen harmaa. Ja putsaa vaan ton pinnan ja kuivaa ja liimaa tämän päälle ja se on siinä. Muuta mä sille teen ja näillä akulla taas selvii pitkän aikaa, mutta tää on niinku tehty tuo akku semmoisessa kertakäyttötavaraksi, että se kun tyhjenee, niin sä oot ihan ihmees noittenkaan ja se ihme on semmonen, että sä meet kauppaa, ostat uudet akut ja se on siinä ja tää on, en tiedä onko tää Exide, tehdäänkö tää nykyään Suomessa, mutta pidi ennen laatuakkuuna, mutta en tiedä pidänkö enää. Mutta se oli siinä ja siinä on vinkki jollekin, ketä haluaa. Ja se kun muistaa just näitä poratessa, että se on just kun se menee läpi, niin älä paina. Koska tästä on matkaa semmonen 2 senttiä suurin piirtein tuonne kennoihin. Jos sinne työnnät ton poran terän, niin sit voi olla, että tulee oikari tai jotain muuta. Mutta jos siitäkin oli jotain apua jollekin, niin se on ihan hyvä ja ei mitään. Toivotan hyvät jatkot taas ja katsellaan taas jollain muulla.